avustavina erotuomarina tänään Sami Nykänen sekä Jan-Peter Aravirta. Tästä se lähtee, Veikkausliigakausi 2020, se on vihdoin pyörähtänyt virallisesti liikkeelle yli 200 päivän odotuksen jälkeen. Tänään tulee kuluneeksi peräti 241 päivää Veikkausliigan viime kauden viimeisistä yläloppusarjan peleistä. Ja Muamer Kamara, Medo antamaan Hakan toista kulmapotkua. Medon edellinen seura oli kuvaittilainen Kasma Soccer Club. Vaikea löytää kuvaitisarjasta mitään tilastoja, mutta pitkä on pelaamattomuus. Hieman näyttää pallo ottamaan käteen ja niin myös tapahtuu Hakalle rangaistuspotku. Medon kulmapotku leijailee boksiin ja käsivirhe tapahtuu. Onko se Robert Ivanov, joka palloon kädellä osuu? Ainakin livekuvan perusteella kyllä näytti siltä, että johonkin se pallo osui. Rangaistuspilkulle pallo kuitenkin viedään ja Eero Markkanen on ottanut pallon syliinsä ja valmistautuu antamaan rangaistuspotkua. Tässä nähdään tilanne uudestaan. Ja kyllä Robert Ivanovin oikeaan käteen pallo osuu. Mitä ihmettä ajattelee siinä Ongan toppari? Sitä en tiedä, mutta nyt on Hakala tilaisuus siirtyä johtoon. Eero Markkanen, Veikkausliigan kenties nimekkäin paluumuuttaja, valmistautuu antamaan rangaistuspotkua. Sieltä tulee vihellys. Markkanen ottaa vauhdin. Laukoo ja laukoo pallon keskeltä sisään. Liiga nousi ja Valkeakosken Haka tekee ensimmäisen maalinsa Suomen korkeimmalla sarjatasolla sitten kauden 2012. Maalintekijänä Jyväskylä syntynyt JIK kasvatti Eero Markkanen. Avi Hervas pääsee kääntymään Hakan topparilinjan edessä, sen jälkeen hyvä keskitys. Ja tässä on Nasiru Banahen paikka ja 1-1. Suurta sekoilua Hakan puolustuksessa Nasiru Banahen. 19-vuotias gaanalainen tekee liigauran avausmaalinsa, tasoittaa pelin. Yhteen tehtaan kentällä, kun täällä Valkeakoskella on tulossa tunti täyteen. Palloa Haka iski kuitenkin ainoan osuman rangaistuspilkulta. Robert Ivanovin käteen tuo pallo otti ja tässä tulee loppuvihellys. Haka Honka, Veikkausliigakauden 2020 avausottelu päättyy tehtaan kentällä tänään tasan 1-1.